Moikku! Meille Sastamalaan haetaan sijaisia, koulukäynnin ohjaajia ja opettajia. Nyt sua tietty kiinnostaa, missä tää Sastamala oikein on. Matkaa Tampereelle on vain puolisen tuntia, eikä Porinkaan ole kuin tunnin ajo. Tänne pääsee oikeasti tosi helposti! Täällä Sastamalassa on 14 keskenään ihan erilaista koulua. Jokaisessa koulussa on kuitenkin ihan omat luokkahuoneet. Me ei opiskella. Alo. Me ei opiskella. Alo. Me ei opiskella melun keskellä. Kiitos. Kyllä, umpihankeen mentiin. Tunneilla kännykätkin pistetään tarvittaessa parkkiin. Muuten koulut on ihanasti omanlaisiaan. Täältä löytyy vielä ihan oikeita kyläkoulujakin. Voi joku! Mutta olipa koulu sitten uusi tai vanha, niin jokaisessa panostetaan nykyaikaisiin työvälineisiin. Kerro koululla, mikä sinusta on opettajana parasta Sastamalassa? Sastamalassa on parasta olla opettaja, koska mä voin olla just oma itseni. Mä voin hyödyntää mun vahvuuksia ja kiinnostuksen kohteita. Me voidaan lähteä oppilaiden kanssa lähimetsään tai vaikka sitten leipoa pullaa. Luokkakoot on kohtuullisia. Jossain koulussa ne saattavat olla tosi pieniäkin. Tarkoitat siis oppilasmäärää? Jee, iltapäiväkerho alkaa. Jatka sä Juha tästä. Kiitos Ville. Meillä tosiaan on oppimisen ja opettamisen näkökulmasta erittäin hyvät luokkakoot. Lisäksi meillä opetetaan enemmän, mitä valtakunnan minimi edellyttää. Mitä se sitten tarkoittaa? Enemmän oppimista ja enemmän rahaa! Ei välttämättä. Tuu meidän kanssa oikaiseen Suomen PISA-tulokset. Tervetuloa meidän loistavaan porukkaan Sastamalaan! Me ei opiskella melun keskellä. En mä muista.